Jerusalemiin. Täällä tosin tapahtuu ihan kummia. Ihmiset heittelevät tänne tielle vaatteita ja katkovat oksia. Oletteko te tulleet ihan hassuiksi? No emme suinkaan. Kansa on vain vihdoin tajunnut sen, jonka minä, Pietari ja ystäväni Jaakob olemme tienneet kauan. Jeesus on Messias. Tämän vuoksi ihmiset nyt heittävät kaduille kauniita vaatteita, kankaita ja palmunlehtiä, sillä Jeesus on tulossa. Aasilla ratsastaen. Onko se Jeesus joku kuningas vai? Kyllä on. Jeesus on koko maailman kuningas. Oikea rauhan ruhtinas. Hänestä on ennustettu paljon. Hän kuuluu Daavidin sukuun ja on oleva koko maailman pelastaja. Koko Jerusalem laulaa hänen kunniansa. Ja niin muuten voisimme laulaa mekin. Eikö mä oikein? Nyt te, joo. Saatte kuiskutella niitä kankaita. Oksia ja vaatteita tielle heitettiin. Jeesus oli matkalla Jerusalemiin. Hosianna laulataan nyt kuninkallemme. Hosianna laulataan, hän saapuu luoksemme. Aasilla hän ratsasti, Herra hiljainen. Kansan joukko tervehti, Herran hiemuinen. Hosianna laulataan nyt kuninkallemme. Hosianna laulataan, hän saapuu luoksemme. Kans. Seksä hevon. Maijekukko! Ai Aasi! Arvan mitä? No? Voi olla, että tässä on yksi semmonen tosi suosittu Aasi. Meikäläinen on nimittäin ollut Jeesuksen ratsuna ihan mahtavaa! Oh vau! Ei ihme, et sä oot noin tohkeissaan ja vähän ollaksessaan. Neljä superkaviota, ja niistä kuuluu semmonen ääni kun me mennään. Ja toiseksi se älyttömän vahvat, ootko huomannut, tosi vahvat takajalat. Niinku tosi vahvat takakaviot ja sitten vahva selkä, koska Jeesus pystyy istumaan siinä. Joo. Mut mistä sä tiesit oikein alkaa se Jeesuksen ratsuksi? No en mä nyt tiennytkään, kun minä söin kaikessa rauhassa tuolla tallin takapihalla, minä söin aamiaisheinää ja sitten sinne tuli 2 Jeesuksen opetuslasta ja sitten ne sanoi minulle, että Herra tarvitsee sinua ja minä mietin, että kuka Herra, kun en minä tunne yhtään Herraa ja sitten selvisi, että hän olikin Jeesus. Ja sitten ne opetuslapset sanoivat, että minua vaan lainetaan ja palautellaan sitten myöhemmin, kun ehtii. Ja arvaa mitä? No sitten me lähdettiin matkalle ja kaikki ihmiset laitti niitä vaatteita ja kankaita ja palmunlehtiä siihen meidän eteen. Ja sitten ne huusi Hosianna. No ei ne siis minulle huuta,
haastattanut Jeesuksen. Ja tiedätkö? Jeesus on niin mahtava tyyppi, että hän on siis antanut sokeille näköönsä takaisin ja sitten hän on ruokkinut valtavan määrän ihmisiä ja parantanut sairaita hirveä määrä. Ihan mieletöntä! Joo, ja sitten minä olen herättynyt. Aika mahtavaa! Mutta tiedätkö, minä en kyllä nyt ehdi tässä koko päivän jaarittelemaan näistä jutuista, kun voi olla, että mulla on jotain tärkeitä tehtäviä, mihin minua tarvitaan, niin mun täytyy nyt lähteä. Heippa! Heippa! Olipas se puheliaalla tuulella. Ja on tässä mullakin tärkeitä tehtäviä. Mikä? No mikä? Mikä? Mitä tuottuu? Onko teillä? Mitäs te Jeesuksen opetuslapset täällä taas teette? Jeesus kutsui meidät kaikki opetuslapset viettämään hänen kanssaan pääsiäisateriaa. Jeesus sanoi tätä viimeiseksi ateriaksi, että hän olisi pian lähtevä Isän luo. Että hänen tulisi antaa henkensä meidän kaikkien ihmisten puolesta. En Leipää? Ei yhtään haittaa, jos teiltä vähän tippuu murusia. Minä ja rouvani nokimme ne kyllä sitten. Oi että kun se tuoksuu hyvälle. Se on tuo happamattoman leivän tuoksu. Me vietämme nyt happamattoman leivän juhlaa. Joo, oikein. Minä sitten niin pidän juhlista. Pidättekö tekin? Tulkaa kanssamme juhlimaan ja laulamaan nyt. Me voidaan laulaa yhdessä. Minä opetan teille tämmöisen laulun tämmöisenä kaikulauluna. Eli minä laulan ensin jotain siihen eteen ja te perään toistatte ihan niin kuin kaiku sen, minkä mä oon juuri laulanut. Tehdäänkö näin? Joo. Hyvä. Joo. Pieni. Pia, niin kova ääni. Tulkaa ja katsokaa. Tulkaa ja katsokaa. Tulkaa ja maistakaa. Tulkaa ja maistakaa. Katsokaa, maistakaa, Herran hyvyyttä. Katsokaa, maistakaa Herran hyvyyttä. Tulkaa ja katsokaa. Tulkaa ja katsokaa. Tulkaa ja maistakaa. Tulkaa ja maistakaa. Katsokaa, maistakaa, Herran hyvyyttä. Katsokaa, maistakaa Herran hyvyyttä. Olemme nyt viettäneet pääsiäisaterian täällä Jeesuksen kanssa. Aterian aikana Jeesus otti leivän. Hän siunasi sen ja mursi. Hän sanoi, että se on hänen ruumiinsa.
Samoin Jeesus otti viinin. Hän siunasi sen. Ja Jeesus sanoi, että se olisi hänen verensä. Minä en ymmärrä tätä. Meillä piti olla iloiset juhlat. Mutta minulla on kyllä jotenkin haikea olo. Niin on, niin on. Aivan kuin nämä olisivat jäähyväiset. Joo, Jeesus puhui jostain muistoateriasta. Kiitos ateriasta. Nyt minun vatsani on aivan täynnä leivänmurusia. Kiitos vaan teille. Olipa hyviä leivänmurusia. Nyt me voitais taas laulaa. Nyt mennään semmonen laulu, jossa on semmonen kertsi, jossa sanotaan, että tien me sinne tiedämme, tien me sinne käymme. Voitte laulaa ja taputtaa siinä rytmissä sen kertsin aikaa. Aloitetaan siitä kertsistä. Nyt lähdemme Getsemanen puutarhaan rukoilemaan yhdessä Jeesuksen kanssa. Kyllä, teemme näin. Tähän voitais asettua. Vähän väsyttää ja tuli syöty ehkä vähän tuhdisti ja sen verran väsyttää, että taidaan oikasta tässä hetkeksi. On myöhä. Joo, vähän leputan silmiä. Oi. Minä olen täällä Getsemanen puutarhassa ja näin kummalla. Täällä puutarhassa on kyllä ihan hyvä nukkua, mutta näinkin rohkeaksi aasiksi, niin minua kyllä pikkusen pelottaa ja jännittää ja hermostuttaa, kun minä olin tulossa tänne, niin minä näin tuolla kujalla sotilaita, jotka sanoivat, että tänä yönä Jeesus vangitaan. Ja se kuulosti kyllä minusta ihan huonolta ja epäreilulta. Kuka nyt haluaisi vangita Jeesuksen, joka on rauhaa rakastava ihminen? Kummallista. Mutta, täällä Jeesus nyt joka tapauksessa rukoilee rauhassa opetuslastensa kanssa ja nuo kyllä nukkuu. Joo. Kyllä. Nukkuu ne. Pietari, herää, et kai sä nukkuu. Ei saa nukkua. Jeesus käski valvoa ja rukoilla. Kyllä. Huomasitko, että hän oli aika järkyttyneenä, kun tulimme? Oli, kyllä. Hän puhui taas siitä, että hänen tulisi antaa henkensä meidän kaikkien puolesta.
että hänet tullaan vangitsemaan ja tuomitsemaan. Että näin tulisi käydä. Minä sanoin, että minä olen kyllä hänen rinnalla, tapahtui mitä tapahtui. Mutta sitten hän sanoi jotain uskomatonta. No, Hän sanoi, että minä menisin kieltämään hänet. sinä. Ja vielä 3 kertaa. Ennen kukonlaulua. Uskomaton. Mutta enhän minä, Ai. Pietari, enhän minä nyt Jeesusta kieltäisi. No et. Hän on minun mestarini. Joo, hän on meidän mestari. Kyllä. Antaa kuka kielkua raamassa. Antaakin. Minä pysyn kyllä Jeesuksen rinnalla. Pysytään loppuun asti. Nyt me rukoilemme. Nyt me rukoillaan. Joo. Siinä nyt rukoillaan ihan rauhassa ja ihan kohta tuolta on tulossa joukko ylipappeja ja sotilaita ja ne todella aikovat vangita Jeesuksen. Kyllähän minä nyt tosiaankin Jeesuksen tunnen, kun minä olen hänen ratsunsa ja kaikkea ja minä olen seurannut häntä monena päivänä. Hän on ollut temppelissä ja puhunut valtaville väkijoukoille ja kaikki ovat kuunnelleet häntä ja hän edelleen haluaa meille vaan pelkää hyvää. Ja sitä paitsi hän on todennäköisesti ainut, joka osaa vastata kaikkiin juutalaisten esittämiin kysymyksiin, vaikka ne olisi vaikeita kysymyksiä. Että luulisi sotilailla olevan jotain muuta tekemistä kuin viattomien vangitseminen. Hellä. Minä en tule tähän sitä katsomaan. Nyt me laulamme taas sitä niin kuin äsken. Sotilaita. Nyt me tulee paetaan. Me olemme palvelijoina täällä ylipappi Kaifaksen talossa. Minua kyllä ihmetyttää, että miten ne Jeesuksen tänne toivat jo keskellä yötä. Tuolla nyt ylipapit ja fariseukset ovat häntä kuulustelleet ja syyttäneet monta tuntia. En ymmärrä. Minäkin olen täällä tärkeänä palvelijana. Herätyskukkona. Kohta minä kiekaisen, kun aamu valkenee, niin ihmiset tietävät lähteä töihin. Hei sinä siellä. Etkö sinä oletkin ollut sen nasaretilaisen opettajan Jeesuksen seurassa? Kyllä, olen nähnyt sinut mielestäni.
Minä en tunne sitä miestä. Hei sinä, Jeesuksen opetuslapsi. Kuuntelepa kohta, kuinka hienosti minä osaan kiekua. Kuuluu varmasti sisälle tuonne Kaipaksen taloon asti. Jospa sitten lakkaisivat kiusaamasta Jeesusta. Jospa ne ottavatkin sinut kiinni. Minä en tunne sitä Jeesusta. En ole koskaan kuullut hänen opetuksia. En tunne sitä miestä. Minä taidankin tästä sitten lähteä. Kyllä, minäkin mielestäni ihan samannäköisen miehen olen Jeesuksen vierellä usein nähnyt. Ei! Minä en tunne sitä Jeesusta. Minä en koskaan ole ollut hänen seurassa. Ei, minä en tunne sitä miestä. No, nyt minä kiekaisen. Nyt se kukko kiekui. Ja minä peloissani kiersin Jeesuksen. 3 niin kuin hän sanoi. Oi minua onnetonta miestä. Mitä minä olen mennyt tekemään? Mitä minä olen mennyt tekemään? No, älähän nyt. Kyllä kaikki varmasti järjestyy. Jeesus voi muuttaa pahankin hyväksi. Älä hyvä mies nyt vaivu epätoivoon. No mutta, on aamu. Altakaapas nyt lapsia töihinne siitä. Töihin kaikki, töihin. Hus, hus, hus. Platon. Tiedättekö mitä? Me lauletaan taas. Minä taas ei tiennyt sitä tiedä. Me tiedämme, tiedämme sinne käymme. Tiedämme sinne, tiedämme, tiedämme sinne käymme. Perjantaina hiljaisuus, synkän taivaan auta. Nyt näyttää sydämeen, ollaan Golgatalla. Tiedämme sinne, tiedämme, tiedämme sinne käymme. Tiedämme sinne, tiedämme, tiedämme sinne käymme. Vapahtaja tuomitaan, kuolemaan hän kulkee. Valtakuntan rakkauden meidät kaikki sulkee. Tiedämme sinne, tiedämme, tiedämme sinne käymme. Tiedämme sinne, tiedämme, tiedämme sinne käymme. Ihan hauska. Kaunis orjan ruusu, puhtaanpunainen, pikkisi
sai Jeesus, minä kukkasen. Jeesus kärsi tuskan, synnit kantoi hän, mutta meille antoi ilon kestävän. Oi Magdalan Maria, mitä sinä ajattelet tästä kaikesta? Jeesus oli ystävämme ja opettajamme. Ja hän kuoli täällä ristillä. Minusta se on ihan hirveää. Se on niin surullista. Kyllähän Jeesus puhui tästä meille. Hän sanoi, että ihmisen poika kuolee ja 3. päivänä hän nousee ylös. No minä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Minä ihan pelkäsin täällä Golgatalla. Meitä oli täällä paljon ystäviä ja paljon muutakin väkeä. Ja kyllä me kaikki pelkäsimme. Ja kun Jeesus antoi henkensä, tuli aivan pimeää, vaikka oli keskipäivä. Ja maa vavahteli ja kuului jyrinää. Temppelin verho, se repesi aivan ylhäältä alas asti. Mutta silloin, kyllä silloin monet uskoivat, että Jeesus todella oli Jumalan poika. Kun Jeesus oli meidän kanssamme, niin kaikki tuntui niin oikealta. Jeesus oli maailman valo. Jumalan hyvä tahto ihan sädehti hänestä. Mutta nyt kun hän ei ole enää meidän kanssamme, niin olemme ihan eksyksissä. On aamu. On aamu. Kukko kiekuu. Ihana aamu. Mitenkäs te naiset olette näin aikaisin liikkeellä? Me olemme matkalla Jeesuksen haudalle. Tässä on näitä kukkia ja minulla on täällä balsamiöljyäkin mukana. Mutta eikö se Jeesuksen haudan pitänyt olla ihan tässä? Ihan tässä lähellä. Ja sitten siinä on sellainen suuri kivi edessä. Kukahan meille sen voisi vierittää? Lensi maahan enkeli, joutui sampituulta. Suuren kiven vieritti, hän syrjän haudan suulta. Suuren kiven vieritti, hän syrjän haudan suulta. Kivelle hän istahti, puhui iloisesti. Jeesus nousi haudasta ja elää ikuisesti. Jeesus nousi haudasta ja elää ikuisesti.
tunnustettua Jeesusta, mutta ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Tulkaa katsomaan. Täällä on hauta, jossa hän makasi. Hauta on tyhjä. Ei hän ole täällä. Menkää kiireesti kertomaan kaikille Jeesuksen opetuslapsille. Jeesus on noussut kuolleista. Hän elää. Voi mikä ilo uutinen. Jeesus elää. Hauta on tyhjä. Tästä pitää mennä kertomaan Pietarille. Ihana. Ei, Pietari, Jeesus elää. Hauta on tyhjä. Mistä he puhuvat? En mä tiedä. Ei hän ole täällä. Hän elää. Mitä nämä naiset nyt oikein? Hauta on tyhjä. Mennään katsomaan, mitä täällä on tapahtunut. Niin. Pietari, tule äkkiä katsomaan. Tämä on todella tyhjä. Uskomatonta. Hauta on tyhjä. Täällä on jäljellä enää Jeesuksen käärinliinat. Jeesus on voittanut kuoleman. Nyt minä ymmärrän tämän kaiken. Hän kertoi, että 3. päivänä hän nousee kuolleista ja palaa jälleen luoksemme. Voi tätä riemujuhlaa. Tästä pitää kertoa kaikille kansoille. Ja myös minä, Pietari, saan anteeksi sen, että hänet kielsin. Oi tätä riemua! Minä tiesin, että Jeesus elää ja hän voittaa kuoleman. Ihan mahtavaa, parhaita ikinä. Niin on aivan mahtava pääsiäisaulun ylläri. Just ja. Ihan samanlainen kuin se, kun tipu murtaa kananmunan kuoren. Huomio, huomio! Kaikki murhe on väistynyt. Kyllä. Tämä on kyllä niin suuri juhla, että minun tekisi mieli vielä laulaa teidän kanssanne, kaikkien teidän kanssanne. Me lauletaan. Seuratkaapas teidän liikkeitäni kasvillaan päällä. Tuki laulamaan. Ilo voitti.